siinä takapuolella, kun se menee siihen eri sointuun. Niin. Se kuulostaa musta saatana hyvältä. Niin kuin ehkä se on vaan se ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti-ti. Toi on niinku se ti-ti-ti. Niin. Se on just hyvä se idea, että siinä jää se. Joo. Ei sitä risannu myös. Kävi sitä laulua, että mä oon laulannut sen tietenkin suoraan. Se on vaan, että tulee menee aika hyvin, jos me tehdään se eteen. Joo, ei, mä silleen koitin, että se pysyy tavallaan. Niin, se journey. Hyvä, niin sit saadaan tosi, tosi semmonen niinku nykivä. Siin tulee tavallaan niinku sairaasti energiaa jo siitä. Koko ajan vaihtelee kompit niin, ja tulee niin, nopeesti ja hitaasti. Niin, ja pitäis päästä jotenkin just vaan niinku. Niin. Ja katsotaan kuinka pitkälle se jaksis päästä niinku niin. Paahtoo. Niin. Siis kun mä ajattelin sitä eilistä keikkaa, niin siis se oli semmosia, että niinku lopussa mennään niinku ihan vaan täysiin niinku vähän aikaa. Se loppuu niinku semmoseen niinku, tiedätkö, kaaukseen. Niinku. Sä soittasitkin sen snaren siihen. Se meinaa tämmönen niinku aika, muistin niinku silleen, että se on semmonen niinku, että siellä on erotteleva, että siellä on niinku se on ihan fätti niin kuin napsahdus vaan, jos se ottaa... Niin, siis, että se on niinku sille tämmönen dise-meeni, diskokomppi. Osattu, että se on niinku... Mä oon lähempänä sitä, että se tuo vaan niinku vähän lisää aksenttia siihen. Joo, joo, joo. No tääkin nimenomaan vielä nostattelua nyt. Joo, joo, siis kannattaa ottaa niinku... Nyt kaikki auki. Joo, ja se olisi nostaa, että tässä biisissä säilyisi joku semmonen niinku tietynlainen hempeys tossa. A-osassa on tärkeä. Ei pystynyt, mä en lähtikö nyt vähän. No niin,